Maiseminen miekkaa täällä taas. Nyt me jatketaan Minecraft Survivalia. Tätä meidän Minecraft Survival-säädöitä. Tosiaan, viimeksi me jäätiin siihen, että me löydettiin täältä sitä rautaa ja kaikki. Tutkittiin se kyllä ja kaikki. Nyt nää raudat on kyllä sulanut aikas hyvin, mutta on tullut rautaa. Sitten voitaisiin craftailla meille vähän kamoja. Ihan pikki. Kaksi. Sitten me tarvitaan lisää tippuja. Sitten kierredes. Voitaisiin miettiä kierti on kyllä ihan hyvä. Näin, noin tässä heti käteen. Ja no, chest plate. Paljonks housut tekee? 5. No siinä kyllä se sitten niinku yhden raudan, mutta katsotaan. Otetaan nämä tänne. Näin, ja sitten me otetaan nämä mukaan. Voidaan ottaa tänne, koska me ei tarvitse tehdä. Sitä on vähän suojeltuja, noin, näin tänne. Tarvitse, ja sehän kyllä oli tuolla. Sitten me lähdetään tänne, koska tuolla on jäätä. Mä en välttämättä halua sinne nyt mennä. No, ei siellä paljon, no ei tuolla mitään. Harjoita kuoppa. Vaikka tuo lisää aina, niin mitä löytyy aika paljon noita vuoria. Sadetta. Sade on shadereilla vähän huono, kun ei näe kunnolla. Tosiaan mä olen shaderit Minecraftissa. Mä en nyt muista sitä ulkoa, mutta mä voin laittaa ne videon tietoihin. Nää shaderit tarkistetaan, että ne joka kautta. Niin sieltä, jos teillä on Minecraft Java. Bedrockikin musta sai joitakin shadereita, mutta näistä on paremmat. Niin voitte sitten käydä sieltä tiedoista katsomassa. Noustaas nyt täältä pois. Tää on iso luola. Tää on näissä shadereissa, tää on muuten hyvä, että tää soittu antaa valoa tälleen. Niin aina kun mäkin mainaan jossakin omissa, niin mä vaan laitan tälleen. Niin mua ei tarvitse laittaa niitä, niin mulla ei riittäisi periaatteessa vaan yksikin. Ja yhtähän ei saa craftattua, vaan 4 niinku. 4 on se minimi. Tää lumibiome ei ole mikään hirveän hyvä spawni, mutta tai no oli tää ihan ok. Tai ihan ok. Löydettiin niin paljon rautaa ja kylää ja kaikkea vois tässä matkalla, mutta jos on kyllä possuja tai lehmiä tai lampaita, niin vois niistä hankkia vähän ruokaa. Ai, no ihan tätä puuteällä junta. Hei, tähän on vähän pupeetti. Nyt vasta tajusin, kun aloin miettimään, että en mä tiedä, mitä mä aloin miettimään.
miettiä, mutta jotakin aloin miettimään. Sitten tuli mieleen, että eihän meillä ole bugettia ole nyt. No, nyt on bugetti. Tähän me saadaan Powderless noita. Joka on ärsyttävää. Sitten ne tuli ilme, pitäisikö meidän nukkua. Mä säkkiä poistaa tän niinku jääpitään. Nyt tuli sydämet sinisiksi, mutta ei hittiin tulisi. Näin. Nyt tää näkyy vähän paremmin. Tai ei vaan vähän, aika paljon. Kumpi on muuten parempi? Powderless Snow vai vesi? Vettä voi käyttää enemmän, mutta powder... No, heitetään tää Powderless Snow pois. Sitä on joka paikasta. Tää avulla päästään kitteämään. Täällä nyt paljon mitään näy oikein paitsi tuo Creeperi. Mitäs oikeastaan tappaa se? No ei meillä olisi kyllä ollut mitään hyötyä. Niin palloa, otaks mä näistä kittiä? Snaasu. Osuuks tää muuhun? No osuu, mutta ei se. En mä ottanut hittiä. No, vähän turhaa. Sitten... Ei täällä oo oikein mitään. Onks täällä mitään? Ei. Skadiaruokaa. Hei. Onks tää... What? Onks tää UKK 4 pitkä? Screenshot. Odotetaan nyt kaikki, jos näitä joskus odottee. Koska sitten jos näitä odottee joskus, niin niitä ei ole niinku missään. Ja sitten kun sä yrität kasvaa, niin ei kasva niinku ollenkaan. Otetaan tästä nyt mukaan 19. Nyt mieluusti jotakin eläimiä. Tai jotakin syötävää. Pupusta ei musta saa syötävää, ei siitä tai saa. Hei. Ilmalaattori. Miksi täällä on hakenut tuo sukalakeinia? Onks tää se aloituspaikka? Lisällä on meidän jakso. Moikka jääkaverit, nyt mä en lähtenyt tähän sulkaa peleillä, kun mä oon vähän lovi. Onks tuolla pentuu? Ei, mutta... No mennään siihen. Jos sillä onkin, niin ei sitä ole muuta tekemään mitään. Sitten näin. Ujaa. Sitten kala. Kala, miksi mä oon aikaisemmin tarvitsen? Jes. Toinen. Kolmas. Miksi tää on tukki bowliin? Kala.
Ei mä täällä jää alla. Oho. Meinas käydä vähän huonosti. Toinen. No voidaan me tääkin säästää. Mä säästä kaiken. Toivottavasti tuo jääkarhu ei nyt hyökkää, koska mä oon 1 HP. Mä huolen 3 blokin tiputuksesta vissiin. Mä en varmaan kuoleeks 3 puolessa HP:ssa vaan yhdessä, mutta hei! Miks tuo on nuugranikko? Syö äkkiä. Tai mikä tiedä kylläkään, mutta tulee. Hyvä. Sitten jätetään tänne, kun ei tarvitse. Mitä? Miksi mä hakkasin niinku kierreellä? Ja nuo rautatkin olisi ihan hyvä. Tai mitä? Suotta. Olottaa. Suottaisi varmaan ihan hyvä. Täällä on tällainen pikkuinen yksinäinen saari. Pikkuinen. Oli jo aika pikkuinen. Lisää kaloja, mutta miten taavassa? Eiks täällä oikeesti mitään muuta kuin tätä jäät? Ei. Täällä taas oikeastaan jäät. Nyt löytyi maa. Nyt maata näistä mistä se maalla olla. No oikeastaan nyt kun me löydettiin tää maata, mikä tää on kallio. Nyt voitais opetella video. Se oli Minemiekka täällä. Heippa!